No niin, hyvää päivää vaan kaikille. Ne, ketkä on kattonut mun aikaisempia videoita, tietää varmaan, että mä tykkään metsistä. Mitä isompi ja vanhempi, niin sen parempi. Mutta musta tuntuu, että mä oon tässä vuoden ajan nyt pyörinyt niin paljon tuolla metsien katveissa, että mä päätin vaihteeksi tehdä ihan jotain muuta. Ja mä oon nyt suuntaamassa Käsivarren erämaahan. Käsivarressahan on ties mitä kaikkea nähtävää. Se on vuosikymmenten ajan vetänyt hirveästi ihmisiä puoleensa. Esimerkiksi Halti ja sen seutu ja se sinne vievä reitti, nehän on ihan klassikoita. Ja sitten noi Käsivarren isommat joet, niin kuin Lätässeno tai Rommaeno, niin ne on käsittääkseni kalastajien ja velojien suosiossa. Mä oon itse kerran viettänyt viikon tuolla Ropilla. Se oli kyllä hieno reissu, suorastaan elämää mullistava. Sekin on semmonen melko tunnettu paikka, mutta ei nyt ihan samaa tasoa kuin se Halti kuitenkaan. Mut joo, en nyt koe, että mulla olisi vielä tarve mennä uudestaan sinne Ropille, ainakaan vielä. Enkä sinne Haltillekaan ole vielä menossa, vaan mä lähdin vähän niinku kattelemaan, että mitä muuta täältä Käsivarresta löytyy. Ei ole siis mikään löytöretki kuitenkaan tiedossa tai mikään tutkimusmatka, vaan ihan sillä ajatuksella on liikenteessä, että pääsis vähän kävelemään ja näkis hienoja avotunturimaisemia siinä samalla. Lähdin tosiaan äsken liikkeelle tosta Käsivarren tien varresta. Ja no, auton äänet kuuluu vielä jonkun aikaa, mut tästä tää vaellus lähtee. Katsotaan mitä tulee. Joo, mä lähdin tosiaan liikkeelle tuosta Ropinsalmesta ja on suuntaamassa nyt aluksi itään. Tänä iltana olisi tarkoitus katsoa leiripaikkaa yhden nimettömän puron varresta noin 2 kilometriä siitä Ropinsalmelta sinne idän suuntaan. Mutta jos sattuisikin olemaan vaikka niin, että sinne virtaa vesi, kun nyt on kai veden korkeudet ollut aika alhaalla, niin sit mun pitää jatkaa vielä 3 kilometriä itään, kunnes tulee tommonen Tammukkajoki. Mut joo, siitä sit jatkuu vielä jonkin matkaa itään mun suunta huomenna. Siinä tulee semmonen aatsakursu, ihan mielenkiintoisen näköinen rinnemuodostelma, mitä mä ajattelin käydä katsomassa. Siitä sitten suuntaan sen viereen semmoselle laakeelle Darjutunturille. Ja lähden siitä sitten vähän niinku pohjoiseen. Kuljen Vuontisjärvien länsipuolella ja suuntaan vähän niinku Vuontisjoelle. Ja siinä matkalla ylitän pari pienempää jokea, muun muassa Marsujoen ja ton Aatsajoen. Siitä sitten Vuontisjokeen seuraa jonkun matkaa. Se yhdistyy jossain vaiheessa Kaskasjokeen ja siitä lähtien se tunnetaan nimellä Toriseno. Ja sitten kun mä oon sen Kaskasjoen ylittänyt, niin mä mietin, että seuraaks mä sitä Torisenoa vielä vai jatkaaks mä vielä pohjoiseen. Mut kuitenkin siinä alkaa sitten semmonen osuus, mitä mä oon ehkä tältä vaellukselta odottanut eniten. Eli semmonen pohjois-eteläsuunnassa 15 kilometriä pitkä ja länsi-itäsuunnassa noin 30 kilometriä leveä avotunturialue. Mä oon kuullut, että sitä kutsutaan Virdniseläksi, sen länsiosissa sijaitsevan Virdnitunturin mukaan. Ja se on siis semmonen melko yhtenäinen tunturin selkä. On kyllä Kaldoaivissa ja Paistunturilla kulkenut joskus muutaman päivän, ettei ole juurikaan puita tullut vastaan ja ollut avomaastossa. Mutta toi alue, kutsutaan sitä nyt sillä Virdniselän nimellä, on semmonen melko yhtenäinen. Ja siinä on ainakin etelä- ja pohjoispuolella ihan semmoiset selkeät rajat, missä se tavallaan alkaa. Niin mä aion kulkea sen läpi idästä länteen. Ja sitten ennen pitkää päädyn takaisin Käsivarren tien varteen ja lopetan reissun bussipysäkille Peeraan. Tässä on tosiaan tämmönen paikotellen melko tiheä koivuvyöhyke. Se vähän niinku erottaa ton erämaan tosta Käsivarren tiestä. Et tänään ei kyllä vielä avotunturiin päästä. Jos haluaisi mennä sinne
Ropille tai sitten siihen Ropin lähelle Ropin autiotuvalle, niin sinne päin hän menisi tuolta tienvarresta myös ihan semmosia selkeitä reittejä, jotain mönkiäuria tai tämmösiä. Mä oon sillä mun viime reissulla itse asiassa kävellyt siitä Ropinsalmelta sinne tuvalle semmoista aika soista reittiä. Mä mainitsin tossa, että täällä olisi se nimetön puro, minkä varrelle mä olisin ehkä voinut leiriytyä. Mutta se ei ole kyllä se puro tullut vastaan, vaikka mä oon kulkenut ihan vakaasti samaan suuntaan koko ajan. Siinä oli yksi kohta, missä on kyllä varmaan joskus vesi virrannut. Eihän mulla ollut odotukset mitenkään kovin korkealla sen puron suhteen ja mä veikkaan, että se on ollut vaan kuiva. Niin mä menen nyt sinne Tammukkajoelle. Tässä rinteellä kulkee silloin täällä joku polku aika silleen määrätietoisesti samaan suuntaan, niin mä välillä aina kuljen sitä pitkin. Joo, mä oon nyt täällä Tammukkajoella. Kävelin joku 5 kilometriä tänään, mikä on ensimmäiseksi illaksi ihan hyvä. Mä oon nyt tässä vähän ylempänä tämmöisellä töyräällä etsimässä jotain tasasta telttapaikkaa. Tossa oli semmonen pieni kiusaus. Nimittäin tässä mun itäpuolella nousee tommonen Riikagardevarri, minkä toisella puolella on Aatsan autiotupa. Ja mä hetken aikaa mietin, että oisiks mä painellut vielä tosta tunturin yli sinne tuvalle. Mut vaikka mä olisin sit säästänyt siinä tuvalla sen ajan, mikä menee telttapaikan etsimiseen ja teltan pystyttämiseen, niin olisi se mennyt kyllä tosi myöhäiseksi. Musta tuntuu, että mä oon joskus ennenkin sanonut tän, mut nukuin junassa aika huonosti ja tässä on muutenkin vähän univelkaa, niin kyllä mä nyt tähän Tammukkajoelle jään. Heti kun mä oon löytänyt sen telttapaikan, niin mun pitää syödä vielä lämmin ruoka ja sit mä menen varmaan aika suoraan nukkumaan. Kyllä väsyttää. Mähän unohdin ihan kokonaan sanoa tuossa aikaisemmin, että nämä mun erämaavaellukset on tähän asti kestänyt aina vähintään viikon, mutta tää vaellus kestää vaan 6 yötä. Et mulla on vähän muitakin kiireitä elämässä tällä hetkellä, niin pitää toteuttaa tämmönen lyhyempi vaellus. Mut vitsihän on siinä, että 6 vuorokauttakin on aika pitkä aika olla erämaassa, etenkin kun mä aion viettää aika paljon aikaa tuolla melko suojattomassa avotunturissa. On myös tarkoitus, että mä kävelisin tällä vaelluksella vähän enemmän. En aio nyt syventyä lukuihin mitenkään tarkemmin, ainakaan tässä vaiheessa. Mutta jos tää mun vaellussuunnitelma toteutuu edes sinne päin, miten mä oon sen miettinyt, niin mun keskimääräinen päivämatka tulee olemaan muutaman kilometrin enemmän kuin tavallisesti. Mutta tää ei ole mikään semmonen mahtipontinen haaste, minkä onnistumista jännitetään koko videon ajan, että yksinkertaisesti ajattelin vaan, että voisi kokeilla tällä tavalla vaihteeksi ja viettäisi ehkä vähän vähemmän aikaa leirissä ja tälleen. Katsoo sitten lopussa, että miten on mennyt. Mut joo, kello on 10. Mä lähdin joskus 5:30 maissa liikkeelle ja joku 3 tuntia, reilu 3 tuntia siinä käppäilin ja sitten tunti meni tossa suurin piirtein, että löysin leiripaikan ja pystytin teltaan ja söin ruokaa ja tämmöstä. Nyt mä oikeastaan vaan venaan sitä, että tulee pissahätä ja sit mä voin mennä nukkumaan sen jälkeen. No niin, hyvää huomenta. Tai pitäisikö enemmänkin sanoa, että hyvää päivää. Kesti hetken saada unta siinä illalla, mutta sitten kun se uni tuli, niin kyllä nukutti. Ja mä heräsin tossa 10 maissa ja se on nyt 20:11. Söin siinä leipää aamiaiseksi ja otin pari kuppia kahvia päälle ja lähdin nyt tosiaan liikkeelle. Mä oon tänään suuntaamassa sinne Darjulle. Ja siitä toivottavasti vielä eteenpäin. Mä nyt aluksi vähän tonne Aatsan autiotuvalle kattelemaan. Menen tosta ton Riikagardevarrin huipun eteläpuolelta. Siitä sitten Aatsa-kursulle ja sen jälkeen se Darju vähän niinku alkaa.
No niin, tuolla näkyy nyt toi Aatsan nautiotupa. Sen takana tuolla kauempana näkyy tommonen varjonen rinnemuodostelma, mikä on siis se Aatsa-kursu. Hienon näköinen. Sen takana on sitten se Darju, tommonen hyvin laakea tunturi. Joo, mä pidin pienen tauon siinä tuvalla. Vähän evästelin ja istuskelin ja kirjoitin vieraskirjaa oman merkinnän ja jatkoin sitten matkaa. On tässä vielä kilometrejä käveltävänä. Ja olin vasta tunnin kävellyt, kun mä saavuin tuohon tuvalle. En muuten tiedä, olisinko eilen illalla jaksanut sitä tunturin ylitystä silleen väsyneenä ja huonosti syöneenä. Tänään se oli aika kevyt siirtymä. Täällä Aatsa-kursun pohjalla on 2 tai 3 puroa ja näissä on ollut tämmöisiä mukavia taukopaikkoja, niin mä oon nyt ihan rauhassa kävellyt tän kursun läpi. Mä pidän nyt ruokatauoa ja sit tässä on pari tommoista pienempää mäkeä ja sit alkaa nousu sinne kursun reunan päälle. Täällä Aatsa-kursun päällä kulkee tosiaan tämmönen valtaväylä. Sama selitys kuin aina, että omia polkujanihan mä tulin tänne tallaamaan, mut kyllä mä tätä hyödynnän, kun tää kulkee just siihen suuntaan, mihin mäkin haluan. Ja kiinnostaa, tai mä haluan ihailla tätä Aatsa-kursua tässä vähän enemmänkin. Mä seuraan tätä jonkun matkaa ja sit mä lähden jonnekin tonne Darjun suuntaan. Joo, mä lähdin tänne Darjulle. Mä en oo välttämättä menossa tän tunturin korkeimman kohan kautta, vaan mä suuntaan nyt ainakin aluksi yhdelle semmoselle ihan pikkasen matalammalle sivuhuipulle, mikä ei ehkä ole ihan niin laakee kuin se varsinainen huippu. No, mä lähden siitä sitten pikkuhiljaa pohjoiseen päin. Mietin tossa kohtaa, että mikä on jatkosuunnitelma. Sehän meinaa sitä, että kun mä lähden alas tältä tunturilta, niin alkaa semmonen yöpaikan etsiminen. Tuolla edessäpäin, ehkä just erottuu, niin on tommonen laakea tunturin huippu. Se on se Darjun korkein kohta. Mut mä en oo kyllä nyt menossa sinne. Et mä lähden sen pohjoispuolelle kohti tuommoista Gomotoaivia. Sieltä saattaisi löytyä joku leiripaikka. En oo kyllä ihan varma vielä, että kuinka kauan mä jatkan tänään.
Joo, mähän meinasin tosiaan jäädä heti tuohon Darjun pohjoispuolelle yöksi yhdelle purolle. Mutta täällä tunturissa on nyt niin helppo kulkea ja tässä on vielä jonkun verran aikaakin kävellä. Niin mä painellaan tästä Gomatoaivin yli jonnekin purolle tai joelle. Ei sit tarvi aloittaa huomista päivää silleen tunturin ylittämisellä heti. Ellen ole ihan väärässä, niin mä oon nyt Aatsajoella tai jollakin sen latvuksella. Tää onkin aika paljon jylhempi paikka, mitä mä osasin kartan perusteella odottaa. Huomenna mä enemmän tai vähemmän seurailen tätä jokea ainakin puoli päivää. Tai siis siihen asti, että tää yhdistyy sen Vuontisjoen kanssa jossain ehkä 10 kilometrin päässä tai jotain. Niin siinäkin mielessä oli ihan hyvä idea tulla leiriin tänne. Mä hain vettä tuolta joesta ja tulin nettiin sitten tämmösen tasaisen telttapaikan tästä ylhäältä ja vähän multitaskäsin siinä, että mä laitoin ruokavedet kiehumaan ja aloin sitten siinä samalla vähän niinku kyhän tätä leiriä ja söin äsken ja seuraavaksi pitäisi tiskata ja voi olla, että mä teen joku pikku kävelyn vielä sen jälkeen, että tuo ruoka vähän laskeutuisi. Sitten voikin alkaa miettiä nukkumista. Hyvää huomenta. Oli viime yönä taas vähän uniongelmia. Tai siis kesti saada vaan unen päästä taas kiinni. Jossain vaiheessa mä havahduin siihen, että mulla oli liian kuuma. Voisin tänään koittaa vähän tasoittaa tätä unirytmiä. Pyrkisin siihen, että lopettaisin päivän patikan vaikka kello 6 sen 8 sijaan. Niin ehtis siinä vähän rauhoittua ja kroppakin tajuaisi, että nyt levätään. Mä eilen vähän liioittelin, kun mä sanoin, että sinne Vuontisjoen liittymäkohtaan on joku 10 kilometriä. Sinnehän on vaan 7 kilsaa. Et kyllä mä sinne asti ainakin tänään menen ja todennäköisesti siitä vielä pidemmälle. Mä kuljen tässä Aatsajoen Harjanteen päällä nyt. Tässä on hyvä kulkumaasto. Jossain vaiheessa tää profiili mun mielestä vähän laskee ja voi olla, että tulee semmoista koivikkoa taas. Yritän ottaa nyt vähän kilometrejä varastoa tässä aamulla. No sehän alkoi sit satamaan. Tällä kertaa oli vaan niin fiksu, että laitoin sadetakin ja housut päälle jo etukäteen. Aatsajoki yhdistyy Vuontisjokeen tämmöisessä suvannossa. Kieltämättä ihan tunnelmallinen paikka. Täältä löytyy joitakin vanhoja kivistä kyhättyjä tulipaikkoja, joitakin polkuja, mitkä tämmöisen maallikon silmiin ainakin näyttää ihan ihmisten tekemiltä. Mutta mä en nyt jää tänne niin sanotusti asumaan, että mä vietän safkikseen ja jatkan sitten tuon Vuontisjoen suuntaisesti edelleen pohjoiseen.
Joo, syöty on. Mä jatkan tästä vielä ainakin pari kilsaa tommoseen kohtaan, missä Marsujoki laskee tuohon Vuontisjokeen. Riippuu siitä, että kuinka kauan mulla kestää päästä sinne ja kuinka helposti siitä Marsujoista pääsee yli. Niin mä katselen sitten, että jääkö mä siihen leiriin vai jatkaisinko mä siitä sitten vielä pidemmälle. Et mun pitäisi vaan olla tarkkana siinä, että ei nyt venyttää päivää ihan sinne ilta myöhään. Niin pysyisi semmonen järkevä päivärytmi. Tässä virtaa se Marsujoki. Pääsen ihan suoraan tosta edestä yli saappaalla, kun vähän kattelet mihin astuu. Mä käyn vielä vilkaiseen tuota jokien yhtymäkohtaa ja sit mä jatkan tuon Vuontisjoen varrella. Kello on vasta 4, niin ei tarvi nyt ihan vielä leiriytyä kuitenkaan. Joo, enhän mä edes kävellyt 8 tuntia, kun mä päätin leiriytyä. Tuossa tuli aika paljon potentiaalisia telttapaikkoja vastaan, mutta ne alkoi sit pikkuhiljaa harvenemaan ja mulla tuli semmonen fiilis, että jos mä en kohta leiriydy, niin tossa ei tule moneen kilometriin mitään hyvää telttapaikkaa ja sitten tää päivä venyy. Niin mä oon nyt tässä Vuontisjoen tuntumassa jossakin Marsujoen ja Kaskasjoen välissä. Mä nyt vaan toivon, ettei huomen tarvitsi nukkua johonkin 10 tai 11. Sehän on se ainoa syy, minkä takia mä vähän niinku lopetin nyt etuajassa, että ehtis vähän niinku kroppa rauhoittua ja pääsis aikaisin nukkumaan. Mä oon lomalla ja päiväthän on nyt aika pitkiä ja tälleen, mutta ei siinä ole mun mielestä mitään järkeä, että saa unen päästä kiinni vasta joskus puolen yön jälkeen ja herää silloin aamupäivällä. Hyvää huomenta. Siinä se yksi ilta vierähti taas. Söin ja kattelin karttaa vähän sillä silmällä, että missä mä oon noin niin kuin isossa kuvassa. Ja tein vähän päiväkirjamerkintöjä, luin vanhoja, tämmöstä perussettiä. Pääsin vähän aikaisemmin nukkumaan kuin edeltävinä öinä ja heräsinkin vähän aikaisemmin ja oon nyt myös liikkeellä vähän aikaisemmin kuin aikaisempina päivinä. En kyllä niin aikaisin kuin olisin halunnut. Mutta tänään on joka tapauksessa pitkä päivä tulossa. Mä nousen täältä alavilta mailta takas tonne avotunturiin. Vähän niin kuin sinne Virtniselälle. En ole vielä päättänyt mitään tarkkaa päämäärää tälle päivälle. Et mä menen tässä nyt vaan etappi kerrallaan. Ja ensimmäiseksi mä oon menossa tuohon 2 kilometrin päähän semmoiseen kohtaan, missä Kaskasjoki laskee tuohon Vuontisjokeen. Noniin, oissa se pitänyt arvata. Täältä löytyi tämmönen täydellinen telttapaikka alle tunnin kävelyn päästä. Voiko olisin eilen illalla tiennyt? Tässä virtaa Kaskasjoki. Tulin tosta suoraan edestä yli saappaiden kanssa. Piti olla kyllä ylityskeppi apuna. Sen verran hektinen oli paikotellen. Kaskasjoki yhdistyy tässä Vuontisjokeen ja tästä lähtien se kulkee nimellä Toriseno. Joku 50 metriä eteenpäin siitä mun täydellisestä telttapaikasta mä melkein tupsahdin jonkun leirikunnan pihapiiriin.
Tai siis siinä mun edessä oli yhtäkkiä semmonen iso kotateltta, mitä kai harvemmin kannetaan yksin. Ja taisi siinä olla useimmat kalastusvehkeetkin. Mutta siinä pihalla ei näkynyt ketään eikä kuulunut mitään ääniä, niin en mä jäänyt siihen sit mitään huutelemaan. Mutta jos joku teistä katsoo tää ja on kuullut, että on ollut kuulevina ääniä siitä pihalta, niin tällä kertaa ne oli ihan oikeita. Et minne se vaan olin. Ihan hyvä, että ehkä sit kuitenkin, että mä jäin sinne, minne jäinkään viime yönä. Toi komea möhkäle tossa edessä on Tsaipma, jos mä nyt lausuin sen nimen oikein. Ennen kuin mä puhun enempää, niin mä joudun tuottamaan pettymyksen. Ja mä en oo siis menossa tonne päälle tänään. Mä kyllä kävin siellä viime reissulla. Toi seisoo täällä melko erillään tosta Ropin tunturijoukkiosta ja näkyy tosi kauas. On siis helposti tunnistettava ja tosi jyrkkäpiirteinen, etenkin täältä Kaskasjoen suunnalta. Joo, mä tosiaan kierrän tän Tsaipman ja suuntaan sitten pohjoiseen tommoselle, ei ehkä niin kuvaukselliselle Tsoakkesoaiville. Vai onko se Tsoakkesoaivi vai Koakkesoaivi? Hävettää kuinka huono tietämys mulla on tästä paikallisesta kielestä. Päivä on aika lämmin, niin mä en ehkä tiedä, että onko mä menossa sen tunturin päälle. Voi olla, että käännyn siinä vähän niinku sen juurella sitten länteen. Siinä on se vähän niinku se Virtni-selkä alkais. Mä sanoin tuossa aiemmin, että tänään on lämmin päivä ja välillä on kyllä suorastaan kuuma. Mut sit kun toi tuuli puhaltaa oikein kunnolla, niin tulee ihan kylmän väreet. Sen takia mulla on kompromissina pitkäihainen, vaikka välillä tuntuu, että mä paahdunkin. Jotenkin tosi upeeta, että keskeltä tämmöstä karua ja kivistä rinnettä löytyy tämmönen suoranainen keidas. Tossa oli joku vanha nuotiopaikkakin tehtynä, ettei tää ihan kauhea paikka voi olla. Harmi kun kello on vasta niin vähän, muuten olisin voinut leiriytyä tähän. Tää on niin tätä. Ei oo kovin usein tuntunut 5 kilometriä noin pitkältä, kun tuo matka Tsaipmalta tänne tunturille, minkä nimeä mä en osaa ääntää. Se oli semmoista notkoa ja kivikkoa toisen perään ja tuntui, että se ei loppunut ikinä. En tiedä, oliko mitään järkeä tulla tänne, mutta tulipahan nyt kuitenkin ja ajattelin vähän katsella maisemia ja sit mä lähden tästä suuntaamaan länteen. Varmaankin ton Tunturiselän vähän niinku pohjoispuolella. Sieltä sit laskeudun vähän alemmas, että löytyisi jossain vaiheessa vaikka joku puro ja telttapaikka. Tuolla jossain taivaanrannassa on varmaan itse halti.
bongasin kartalta jonkun random puron Govagorsat tunturin rinteeltä. Ja täältähän löytyy ihan kunnon mestat. Tää on varmaan yhtä lähellä tän tunturin huippuun kuin tän tyveen. Täällä laakson pohjalla on ihan tuommoista leirintäaluetason nurmikkoa. Mutta mietin, että jos tulee kylmä yö, niin se kylmä laskeutuu varmaan tänne pohjalle. Ja mä en tiedä mistä toi tuuli tulee, mutta se tulee vähän niinku tuon laakson suuntaisesti. Niin mä katsoin tosta vähän ylempää, vähän paremman telttapaikan. Et siinä on jonkun verran tuulensuojaa ja ehkä se pysyy sit vähän lämpimänä yöllä. Ja se on ehkä vielä tasaisempi kuin toi laakson pohja. Mä käyn tässä vähän tutkimassa tätä laaksoa ja sit tuolla reunan päällä kattelee, että saisiko lähetettyä kotiin terveiset. Mun kartan mukaan tässä pitäisi olla järvi. Huomenta. Tulihan nukuttua taas. Melkein 12 tuntia. Ja ihan perus, että kyllä mä siinä heräilin jonkun verran. Jossain vaiheessa mä heräilin itse asiassa siihen, että mulla oli niinku tosi kuuma. Toissa yö siellä alhaalla oli tosi viileä taas, että mä havahduin jossain vaiheessa silleen, että riittääkö tää makuupussi. Sitten mä varauduin viime yöksi silleen, että mä laitoin tommosen Merinovilla kerraston alle ja sitten on just toi makuupussi lakanaa. Sitten piti vähän jossain vaiheessa vähentääkin sitä kerrastoa siinä. Kyllä mä sitten ihan hyvin nukuin. Nyt on kyllä taas semmonen olo, että kun olisi nukkunut 12 tuntia. Mut joo, tänään olisi semmonen tunturipäivä, että mä lähden tosta Tunturiselän yli vähän niin kuin viistosti kulkemaan. Ekaksi tommoselle Balsajavrille, siinä on ehkä joku 5 kilsaa. En tiedä onko se mikään hieno järvikäinen tai tälleen niinku, ja haluanko mä olla siellä kauan, jos vaikka on hirveä tuuli, on se vähän tyyntynyt. Ja siitä sitten semmoselle Vartsajoelle muutaman kilometrin päähän. Se Vartsajoki oli alun perin semmonen paikka, mihin mä olin suunnitellut leiriytyväni. Mutta mä en tiedä, että onko mä puoli päivää aikataulusta jäljessä vai edellä. Niin mä käyn varmaan siellä vaan niinku taukoilemassa, todennäköisesti ruokatauon viettämässä ja mahdollisesti ihastelemassa hienoa jokea. Siitä sitten jonnekin eteenpäin. Siinä on aika paljon mahdollisuuksia. Et kaikki riippuu kelistä ja jaksamisesta. Et katsotaan sitä sitten. Tässä on tämmönen hätäuloskäynti pois erämaasta. Tätä reittiä kun lähtis seurailemaan, niin saattaisi päästä illaksi sinne Käsivarren tielle. Jos ihan totta puhutaan, niin alkaa vähän kyllästyttävää toi tuuli. Joutuu ihan puskeen itsensä sitä vasten, että pysyy pystyssä.
Joo, eihän noi luonnonvoimat mun mielihaluja tietystikään kuuntele. Täällä Tunturiselän pohjoispuolella on sentään ehkä vähän hillitympi, mutta on se kyllä yltynyt, vaikka mä luulin aamulla, että se olisi jotenkin tyyntynyt. Mä olin jossain vaiheessa miettinyt, tai mä mietin tuossa aikaisemmin, että olisin vielä lähtenyt tonne Tunturiselän päälle kävelemään kohti länttä ja ehkä vielä sen niin kuin eteläpuolelle, mutta en tiedä, että onko siinä mitään järkeä. Mutta mä oon kohta tuossa Vartsajoella, se on tuossa ehkä alle kilometrin päässä, niin mä pidän siellä ruokatauon ja mietin asiaa, että mihin mun kannattaisi jatkaa siitä sitten. Joo, onhan tää aika upea laakso, mutta ei täältä kyllä hirveästi tuulensuojaa saa. Sehän on semmonen homma, että mulla on lähtö täältä erämaasta ylihuomen aamulla. Että mun täytyy kuitenkin tänään lähteä jonnekin tonne länteen päin. Et katsoo ton safkan jälkeen, että varmaan hetken aikaa seuraan tätä jokea tonne ylös ja siellä sitten taas uudet suunnitelmat jossain vaiheessa. Mulla tuli tossa safkikseen semmonen crazy idea, että mä painelen vielä tonne Tunturiselän toiselle puolelle toiset 8 kilometriä semmoselle Puuvrasjoen autiotuvalle. Kun mä aloin miettiä mun ensi yön leiriytymispaikkaa ajatellen, että missä mä oon nyt ja missä mä haluan olla huomisiltana, eli lähtöä edeltävänä iltana, niin mä olisin joka tapauksessa jonnekin sen autiotuvan lähelle varmaankin menossa, siis kilometrien säteelle. Se on siellä puurajalla suurin piirtein ainakin kartan mukaan. Ja tässä nyt on vähän tunturia ylitettävänä ja joitakin soita kierrettävänä. Jos se sinne asti pääse, niin sit mä jään vaan johonkin. Et on sitä ennenkin tuulessa telttaa pystytetty. No joo, on maisemat taas. Toi hieno tunturi tuolla kaukana edessä on Virtnin nibba. Ja sit tässä ihan etualalla menee sen Vartsajoen yksi haara. No niin, terveisiä täältä Puuvrasjoen autiotuvalta. Kyllä venähti päivä taas pitkäksi ja tuo loppu oli kyllä tosi puuduttava. Oikeastaan sieltä Tunturin selältä asti. Jotenkin tuntuu, että aina kun on menossa autiotupaan, käytännössä varmaan yöpaikkaan, niin se menee semmoiseksi jurnuttamiseksi. Kai se on se, että kun on asennoitunut ja nyt mä menen tänne yhteen tiettyyn paikkaan yöksi, enkä edes kattelisi siitä matkalta mitään yöpaikkoja, niin se menee semmoiseksi. Kyllä mä sen pistin merkille, että eipä siellä ylempää olisi mitään mukavia paikkoja löytynyt. Varmaan tohon joelle olisin tullut kuitenkin. Tää autiotupa on vanhoissa kartoissa nimellä Puuvrasjoki ja sitten jossain uudemmissa kartoissa mä oon nähnyt, että tää on Suppijoki eli Puuvrasjoki tai toisinpäin. Ja siinä on joku semmonen homma, että tää on alun perin nimetty Puuvrasjoeksi ja sitten on jossain vaiheessa ilmennyt, että se Puuvrasjoki on oikeasti tästä 2 kilometriä länteen. Niin sen takia se nimi on semmonen. Tää tupa on aika iso, tää on 2-osainen, että toinen näistä puolista on ollut ennen vuokra- tai varaustupa käytössä. Ja täällä on 2 vieraskirjaa ja vilkasin molempia tossa nopea. Ja ilmeisesti tää puoli, missä mä nyt aion yöpyä, on vähän suositumpi. Ja no, mä valitsin tän sen takia, että tähän saattaisi olla vähän parempi ilta-aurinko. Mä haen ihan ensimmäiseksi vettä ja seuraavaksi mä teen perunamuusia ja nakkeja iltaruuaksi ja sit varmaan voikin miettiä nukkumishommia.
Joo, se olisi vaelluksen 5. eli viimeinen kokonainen päivä. Mä lähden suuntaamaan länteen kohti Saddamasjohkaa ja Peerajärveä. Ja ajattelin etsiä sieltä jostain leiripaikan. Joko sen Saddamasjohkan rannolta tai sitten semmosen parin pienemmän puron rannolta, mitkä myöskin laskee siihen Peerajärveen niin kuin se Saddamasjohka. Keli vaikuttaa vähän samanlaiselta kuin eilen. Eli tuolla ylhäällä varmaankin tuulee aika kovaa. Niin mä kokeilen nyt alkuun kulkea vähän niin kuin täällä puurajalla. Tää on kyllä välillä aikamoista pusikkoa täällä, että voi olla, että mä päädyn kuitenkin sitten tonne vähän ylemmäs tunturiin jossain vaiheessa. Mä en tässä vaiheessa vielä edes viitti tarkemmin tätä päivän suunnitelmaa avata, koska muutokset on mahdollisia. Itse asiassa ne on aika todennäköisiä. Yö tossa tuvassa oli ihan mukava, mutta kun ei ollut mitenkään kylmä päivä eikä mulla ollut kamat märkänä, niin ei saanut tavallaan semmoista maksimaalista nautintoa siitä, mitä niistä välillä saa. Mutta siinähän se meni. Joo, mä saavuin tähän Saddamasjohkalle yllättävän nopeasti. On varmaan rinkka keventynyt tai jotain. Toisaalta tää kostea sääkin on ollut semmonen, että ei oo hirveästi huvittanut pysähdellä. Mutta nyt täytyy syödä, että on se kuitenkin vähän viivästynyt tuo mun safkis. Sitten kun mä oon syönyt, niin mä alan pikkuhiljaa asennoitumaan siihen leiripaikan etsimiseen. Mut kyllä mun pitää joka tapauksessa vielä useita kilometrejä kulkea, ettei mulle jää huomes aamulle mitään hirveetä pätkää. Mä äsken tupsahdin yhdelle mönkijäuralle, minkä olemassaolosta mä en ollut tietoinen. Mutta mä jotenkin veikkaan, että se vie tonne Käsivarrentien suuntaan. Jotenkin se näytti vähän niinku kaartavan sinne päin. Ja ei siinä ole hirmu monta vaihtoehtoa, mitä se voi tuosta kulkea mun mielestä. Ja voi olla, että mä ihan röyhkeästi kuljen sitä pitkin niin kauan, kun se vie oikeaan suuntaan. Ja etin sitten leiripaikan vähän jostain sivummasta. Mut sen näkee sitten. Niin, en ollut tietoinen tosta sen takia, että mä oon tän loppupätkän kartat joutunut printtaamaan itse, koska mun kummatkaan Käsivarren semmoset vaelluskartat ei kata tätä Peeran seutua. Ja se voi olla, että mä oon sit printannut sen semmosella mittakaavalla, että tommonen mönkijäura ei siinä näy. Kyllä jotkut niistä näkyy tossa printtikartassa, mutta toi ei sit jostain syystä näkynyt. Mut joo, se on semmoista. Joo, mä seurasin sitä tai tätä mönkijäuraa siinä jonkun matkaa ja se meni ihan lupaavaan suuntaan, mutta sitten se jossain vaiheessa katosi yhdelle suolle, mitä mä en viittinyt lähteä saappaalla ylittää ja se näytti vähän lähtevääkin outoon ilman suuntaan ja no mä lähdin siitä sitten takas siihen joelle, että menen sitten sitä sen rantaa pitkin tai jossain siellä ja se vaikutti aluksi hyvältä idealta, mutta sitten mä jossain olin semmosessa ihmepöheikössä, että ei hyvää päivää. Mä en edes huvittanut kuvailla siellä mitään, kun sit oli huumori niin kaukana ja alkoi tulee vähän ahtaan paikan kammo jo siellä pusikossa. Ja puskin sitten itteni sieltä pihalle ja tulin vähän tänne ylemmäs. Tää näytti olevan hyvää koivikkoa ja täällähän on nyt joku mönkijäura. Mä veikkaan, että tää on se sama. No kuitenkin nyt mä oon kyllä vakuuttunut, että tää vie sinne tielle, että tää on mennyt sinne päin ja tossa tulee kohta se Peerajärvi vastaan, ettei täällä oikein ole mitään muuta määränpäätä. Niin. Toivon vaan, että kun mä haluan sinne joen lähelle leiriin, että se ei ole semmoista pusikkoa taas.
Joo, tämän aluksen viimeinen leiri on tässä. Tää on siis todella random paikka. Tuossa menee kyllä yksi tommonen pienempi puro melko lähellä, mistä mä saan käyttöveden. Mutta mä en jaksanut sinne Saddamasjohkalle edes lähteä. Se vaikutti niin semmoiselta rämeiköltä se ympäristö, mitä me tuossa äsken vähän yritin lähteä sinne päin. Ja tässä alkaa kyllä päivän vaellustunnitkin olemaan yllättäen täynnä. Et ihan täyden päivän vaellus tuli, että iltapäivä on pitkällä ja kääntyy kohta iltaan. Et eihän tässä nyt oikeastaan enää muuta ole kuin ehkä vähän katsella tätä ympäristöä ja laittaa ruokaa. Musta tuntuu, että tää kävi Vintilän kairassakin, että viimeisenä yönä mä olin semmosessa paikassa, että mä en oikeasti viittiin lähteä ilman kompassia oikeastaan mihinkään, koska mua pelottaa, että mä löydän takas tähän leiriin. Olisi tietysti hauska vähän katsella tähän, että onko tässä mitään jännittävää ympärillä. Tuskinpa on, mut joo, kai sitä voisi alkaa ruokaa laittelemaan. No niin, mä pistin mun tavarat pakettiin ja alan pikkuhiljaa lähteä tonne tielle päin. Hyvä reissu oli jälleen kerran. Oli ihan hyvä idea lähteä tämmöiselle avotunturipainotteiselle reissulle, vaikka loppupeleissähän mä vietin aika paljon sitten aikaa tuolla tai täällä puurajan alapuolella. Hyvä kokonaisuus. Suosikkikohdat oli ehkä siinä toisen kokonaisen päivän lopussa ja kolmannen päivän alussa, kun mä olin siellä Aatsa ja Vuontisjoella. Silloin oli hyvä sää ja siellä oli helppo kulkea ja kivat maisemat. Ja vähän ristiriitasta, että noihin avotuntureihin mulla on vähän semmonen viha-rakkaussuhde, että ne tuntuu välillä niin puuduttavilta, kun kävelee kilometritolkulla siellä suoraa linjaa. Mutta sitten on jotenkin aina tosi tyytyväinen kuitenkin, että on kävellyt jonkun semmoisen avotunturin yli tai jonkun semmoisen tasangon yli. Ja onhan ne maisemat täällä ihan ainutlaatuisia, että eipä siinä mitään. Mä sanoin siinä reissun alussa, että olisi tarkoitus kävellä vähän enemmän kuin normaalisti, mutta en mä sit loppupeleissä tiedä, että tuliko niitä paljon enempää. Ehkä vähän semmonen suorituspainotteisempi vaellus oli, että mä vietin paljon vähemmän aikaa leirissä ja olin semmosia aika pitkiä päiviä liikkeellä tai just verrattuna, että mitä mä yleensä oon, että ei siinä. Kyllä ihan sopivan pituinen reissu oli myös. Tämmönen vajaa viikko riitti kyllä ainakin täällä maastossa. Ihan niinku, ja näillä keleillä ihan sopivasti. Alkoihan tässä olla jo koti-ikävä, tai se on itse asiassa vaivannut tosta reissun alusta lähtien. Mullahan alkaa nyt tästä pitkä kotimatka ja jos totta puhutaan, niin mä nautin kyllä näistä siirtymistäkin erämaahan ja sieltä pois. Varsinkin tää paluumatka, että siinä ehtii fiilistellä tätä mennyttä reissua ja näin poispäin. Ei kai tässä nyt tähän hätää muuta keksi mitään sanottavaa, että mä toivotan hyvää syksyä. Se on moro.